Neuronkirjon perheiden arki näkyväksi, eli Neppari-hanke, syntyi Napapiiri Omaishoitajat ry:n ja Erityislasten omaiset Elo ry:n yhteistyönä. Hankkeen kohderyhmänä ovat omaishoidon ulkopuolella olevat perheet, joissa asuu 7-21-vuotias neuronkirjon lapsi tai nuori. Kun puhutaan neuronkirjosta, sillä tarkoitetaan autismin kirjoa, ADHD:ta, Toureten syndroomaa tai kielellisiä erityisvaikeuksia. Olemme 3 vuoden aikana kohdanneet lukuisia neuronkirjon perheitä vertaisryhmätoimintojen kautta. Vanhemmilta olemme kuulleet, että heidän neuronkirjon lastensa tarvitsemat tukitoimet ja mukautukset vaihtelevat kouluissa. Pohdimme, miten voisimme hankkeen avulla auttaa, ja tästä syntyi ajatus koulukiertueesta. Emme lähteneet kouluille yksin. Mukana oli kokemusasiantuntijoita Erityislasten omaiset Elo ry:stä, jotka kertoivat omasta neuronkirjosta ja omista kokemuksistaan. Tiivistetysti koulukiertueemme missio oli tehdä neuronkirjon oppilaat näkyväksi, lisätä tietoisuutta ja korostaa kohtaamisen merkitystä koulumaailmassa. Toisena tavoitteenamme oli tehdä kokemusasiantuntijoiden toiminta, nimi, kasvot tutuiksi, jotta koulut voisivat hyödyntää heitä helpommin jatkossakin, esimerkiksi vanhempainilloissa ja oppitunneilla. Tämän videon avulla haluamme, että mahdollisimman moni pääsee mukaan meidän koulukiertueelle. Hei kaikki, olen Niki Sepasti Saarinen ja olen Erityislasten omaiset Elo ry:n kokemusasiantuntija plus Autismiliiton koulutettu kokemusasiantuntija. Ja minulla on autismikirjon häiriö diagnoosina, mutta tästä lähdetään häiriösana pois, koska tämä ei ole häiriö, vaan ominaisuus. Ja olen nyt tässä videolla esittelemässä sitä, että millaista on autistisena lapsena koulussa ja mitä koulukiertoja on Neppari-hankkeen kanssa ainakin minun osalta ollut. Elikkä ihan ensimmäiseksi minun neurokirjo on alkanut siitä, että kun minä synnyin, niin minulla todettiin laaja verenpurkauma aivoissa. Olipa se vaikea, mutta kuitenkin se lähti siitä, eli minun syntymäkin oli jo ihan alusta alkaen vähän dramaattinen, ja sitten myöhemmin, kun minä aloin kasvaa siinä päiväkoti-ikäisenä, niin minun vanhempi alkoi minun levottomuus ja tämmöinen omiin mietteisiin uppaaminen ihmetyttämään. Minut lähetettiin ensin Lapin keskussairaalan neurologisille tutkimuksiin ja myöhemmin Oulun yliopistolliseen, ja minä olen saanut Aspergerin syndrooman diagnoosin noin 7-10-vuotiaana. En muista tarkkaan minkä ikäisenä, mutta kuitenkin alakouluikäisenä. Silloin se tunnettiin sillä termillä, mutta selkeyden vuoksi niin tämän loppuvideon ajan käytän termiä autismin kirjo. Minussa autismin kirjo näkyy siten, että minä olen motorisesti levoton, eli tämän videon aikana tulee varmaan asentoja ja vaihtamaan useamman kertaa heiluttamaan käsiä. Minä en ikävä kyllä hyvä katsoja voi sille oikein mitään, koska niin siihen on vaikea keskittyä, ellei ole aivan erityisen pakko. Ja sitten minä oppoudun minun ajatuksiin tosi helposti, varsinkin lapsena. En tarkoita mitään dissosiaatiota, mutta kun mielikuvitus lähti laukalle, niin muu maailma helposti unohtui sinne sivussa. Sitä toki tapahtuu nykyäänkin, mutta minä osaan säädellä sitä enemmän. Ja sitten tietenkin totta kai olen vähän stressiherkempi kuin niin sanotut neurotyypilliset, mutta siis nyt aikuisena osaa paljon paremmin hillitä itseään, mutta totta kai lapsena sitä saattoi kiukutella ja suuttua paljon helpommin, jos esimerkiksi asiat mennyt tutulla rutiinilla tai jos tuli odottamattomia tapauksia. Pienenä kun me on istunut vähän omissa mietteissä enkä kunnolla keskittynyt oppituntiin, niin me on saattanut vahingossa huudahtaa jotakin. Ainakin muistan 2 tämmöistä tapausta käynneen ja se on tietenkin totta kai nolottanut aika paljon. Sireenit on ollut aina semmoinen vaikea homma, että siis vieläkin aikuisena joskus ihan jännittää, kun näkee jotakin ambulanssia, että toivottavasti ne sireenit ei lähde päälle siinä minun kohdalla. Ja sitten koirien haukunta on kanssa aika ikävä. Siis vieläkin kovat äänet on semmoinen minun heikko kohta. Mutta onneksi minä nykyään torjun niitä sillä lailla, että jos minun pitää mennä paikkoihin, missä on enemmän ihmisiä, enemmän ääntä, niin minä otan korvatulpat mukaan. Valitettava tosiasia on, että minun on hyväksyttävissä, että kaikkialla ei soiteta sitä musiikkia, mitä minä haluan, eikä semmoisella volyymilla, kuten minä haluan, niin minä keksin opiskeluaikoina tämmöisen asian, millä minä sitä vähän sen kompensoin.
Sinänsä vähän harmillista, että keksin tämänkin vasta korkeakouluikäisen, eli noin parikymppisenä, mutta no parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Autismin kirjo ihmisillä on monesti haasteita sosiaalisessa kanssakäymisessä ja minä annan nyt tästä pari esimerkkiä omalla kohdalla. Minä en voi sietää kättelyä. En yhtään. Minä ymmärrän, että se kuuluu suomalaiseen tapaan, mutta kun minun kättä on muutaman kerran puristettu melkein murskaksi, ja koska muutaman kerran olen saanut kätellä aika hikisiä käsiä ja valitettava fakta on, että taudit leviävät kättelyn kautta, niin minä mieluummin aina vältän niitä. Ensimmäisestä luokasta 3. minulla oli kouluavustaja tukemassa minun oppimista ja sitä, että minä en häiritse ketään. Virallisesti hän oli kaikkia varten, mutta käytännössä minua varten ja minä hänen pienenä tätä en tiennyt. Ja yksi tapa, minkä minä mainitsin aikaisemmin, että olen äänelle tosi herkkä, niin se koskee myös semmoisia pelottavia ääniä, että pienenä vaikka joku ohjelma tai peli ei varsinaisesti olisi ollut pelottava, mutta jos siinä on ollut jännittävä musiikki, niin minä olin ihan lamaantunut siitä. Yhdenkin piirretyn kohdalla minä en pystynyt olemaan luokassa, vaan minun piti aina, siis joka kerta melkein kun se katsottiin, niin viedä toiseen luokkaan, koska minä en kestänyt sitä ollenkaan. Mutta sitten 3. luokan jälkeen hän lähti kokonaan. Ja minulla on jäänyt semmoinen mielikuva, että sitä ei olla minulle selitetty, että minkä takia. No, nykyäänhän minä tiedän, minä olen lukenut minun opettajan mielipidekirjoituksen, minkä minun äiti on säästänyt, että rahoituksen takia hänen piti lopettaa. Eli nuiva suhtautuminen koulutukseen on ollut jo silloin esillä. Lapsena minun keskittyminen oli vähän haastavampaa ja se näkyi siten, että kun opettaja esimerkiksi luki satukirja, niin enää minä malttanut sillä pulpetilla pysyä, vaan minä hiivin hänen selän taakse katsomaan, että mitä kuvia niissä kirjoissa on, ne oli niin kiehtovia. Mutta totta kai koulussa, kun ei voi olla miten tahansa, niin se oli pakko opetella sitä keskittymistä ja pulpetilla istumista ja hyvä niin. Sinähän tehtiin niin, että jos normaalisti oppilaat istuu tässä ja opettaja tässä, niin minä istuin tässä. Sen takia, etten häiritse muita, että pystyn itsekin keskittymään. Mutta sitten kun joku asia minua kiehtoo, esimerkiksi kirjat erityisen mielenkiinnon kohteet, kuten lapsena eläimet tai nykyään elokuvat, niin silloin minä osaan keskittyä ja silloin ajantajuta katoaa täysin. Että monet työunet ovat jääneet vähäiseksi ja monet myöhästymiset ovat ikävä kyllä tullut sen seurauksesta, että minä olen vähän uppoutunut lukemaan liikaa. Eli autistisena ihmisenä olen tosiaan vähän stressiherkempi ja pienenä kun ei vielä ole ihan sinut itsensä kanssa eikä ymmärrä tämmöisiä asioita, niin totta kai ei ollut semmoisia rakentavia keinoja purkaa sitä kuormitusta, mitä elämä, yllättävät tilanteet ja semmoiset aiheutti, niin ikävä kyllä valitettavan monesti se purkautui semmoisena kiukutteluna, piikittelynä, pahimmillaan esineiden hajottamisena. Että kun se kuormitus on käynyt liiallisuuksiin, niin muistan esimerkiksi kerran hajottaneeni pyöräpumpun. Onneksi 17 kesäisenä minä löysin ihastumisen kautta tämmöisen keinon, että omat tunteet voi purkaa kirjoittamisella. Kun minä haaveilin rock-laulajan urasta ja sitten tosiaan tämän ihastumisen myötä me päätin, että mulla pitää olla jonkunlainen keino sanottaa tämä, koska muuten me en uskalla, niin minähän tein tein runon ystävänpäiväkorttiin tälle kohteelle. Ja totesin sen kirjoittamisen jälkeen, että tämähän on hauskaa puuhaa. Ja siis siitä lähtien me olen kirjoittanut mun ajatuksia, tunneasioita ja sen semmoista, mitä me mietin, niin runon muodossa. Ja sitten se on vähitellen laajentunut lavarunoiluksi tai mielipideasioiden kirjoittamiseksi ja sen semmoiseksi. Ja varmasti tulee laajenemaan ehkä kenties johonkin muuhunkin. Mutta niin, kirjoittaminen on ainakin minun keino käsitellä tätä maailmaa, jos sanat ei riitä enää. Ykkösluokalla minä ihastuin minun luokkatoveriin. Ja koska minä olen aina tykännyt siirappisista elokuvista ja musiikista, niin minä ajattelin, että vissi se pitää jollakin lailla pystyä osoittamaan. Niin minä löysin mummolasta semmoisen punaisen muoviruusun ja annoin sen hänelle sitten seuraavana päivänä jostakin syystä muiden luokkalaisten nähden.
No, tämähän ei herättänyt sitä reaktiota, mitä me toivon. Me tulin torjutuksia, mulle naurettiin siitä. Ja sitten myöhemmin, niin en muista minkä takia, mutta meitä ykkösluokan poikia esiteltiin Saarenkoulussa semmoisessa vähän teatterilavaa muistuttavassa juhlassa, jossa se on nykyään erinäköinen, se on ruokala, mutta silloin se oli semmoinen teatterilava. Niin meitä esiteltiin siinä minun kohdalla, minun jännitys nousi niin pahaksi, että minä luikin karkuun sieltä verhon taakse ja siinä kohtaa minun opettajani Tuija sanoi, että Niki on rohkea poika. Ja enhän minä ollenkaan ymmärtänyt, miksi hän noin sanoi, eikä ymmärtänyt moni muukaan. Koska minähän käyttäydyin päinvastoin, kun oletetaan rohkeista ihmisistä. No, minä sitten tein, kuten jokainen lapsi siinä kohtaa tekee, että kysyi tietenkin äitiltä, että minkä takia mun opettaja sanoi näin. Ja minun äiti vastasi näin, että hän sanoi sinua ainakin rohkeaksi sen takia, koska se uskalsi näyttää sinun tunteesi. Ja sitten minä kerron tämän jutun aina sen takia, koska meillä on kannustaa ihmisiä tämmöiseen ajatteluun, että tosi rohkeus on sitä, että vaikka joku asia pelottaa, niin sitä kohti silti menee. Toinen esimerkki tämmöisestä sosiaalista kömpelyystä, miten se on tavallista kuormittavampaa, on se, että minä monesti olen eri tilanteissa seinäruusuna tai varsinkin nuorempana sen takia, koska minä en kertakisesti tiedä, mihin pitää mennä. Että se on semmoinen vähän haastava, että menenkö tuohon keskusteluun vai tuohon, jos on monta ihmistä. Ja sitten sekin, että keskitynkö tuohon ääneen vai tuohon ääneen. Koska siis pakostakin on eri äänilähteitä. Ja me huomaa, että monesti siinä on se sen valkkaamme, että mihin keskittyy, niin siinä on oma haasteensa. Ja sitten lähtiessä tämä korostuu erityisesti, koska siinä pitää teet tavallaan itsesi näkyväksi, ja sitten pitää hirveänä miettiä, että meiksi erikseen hyvästelemään kaikki vai yhteisesti. Nykyään tämä ei ole niin iso ongelma, koska mulla on parempi itsetunto ja paremmat verkostot, mutta varsinkin teini-ikäisenä, kun minun itsetunto ei ollut mikään paras mahdollinen, niin siis oli hyvin vaikea lähteä mistään, kun ei suoraan sanotaan pelkäsi, että on vaivaksi eikä halunnut tehdä itsestään näkyvää. Nykyään se ei ole niin iso ongelma, onneksi. Että siis sanoisin, että kannustavan yhteisön löytäminen on erittäin tärkeää elämässä. Niin. Ja siitä lähtien siis minun peruskoulussa mun opettajat on ainakin enimmäkseen tiennyt tästä minun syndroomasta ala-asteelta yläasteelle. Mutta lukioista eteenpäin, lukio, ammattikorkea, niin opettajat eivät ole olleet tietoisia minun piirteistä. Ja ammattikorkeassakin vasta sitten, kun minä olen kertonut siitä, enkä minä muistaakseni en silloinkaan kertonut aivan kaikille. Että minä olen hyvin aivan alusta lähtien kulkenut muiden ihmisten mukana. Ei ole tukiopitusta ollut ja kouluavusta, mutta en ole ollut erityisluokalla, en ole jäänyt luokalle, eikä ole ollut mitään erityisiä tukitoimia, eikä niitä välttämättä aina olisi siihen aikaan ollutkaan, eikä niistä minulle kerrottu, ei muistaakseni ammattikorkeassakaan mainittu sen kummemmin, että millaisia oli se, mistä niistä saa tietoa. Ja kun minä olen ollut 28 vapaaehtoisena tuolla Rovaniemen Ohjaamolla, niin minä tälle ryhmälle päätin kertoa tästä minun piirteistä. Ja minulta sitten kysyttiin, että miten me voitaisiin ottaa, siis tämä ohjaaja kysyi, että miten me voitaisiin ottaa se huomioon. Ja minun piti olla vähän aikaa hiljaa todeta, että no en minä itse tiedä, koska minä en ole siihen asti ikinä pysähtynyt sitä miettimään, eikä kukaan ole pysäyttänyt minua ja kysynyt, että mitä tukitoimia sinä tarvitsisit. En ole missään nimessä katkera tästä, mutta totta kai se on, kun sitä on miettinyt jälkikäteen, vähän harmittanut, mutta siis hyvinhän tässä on loppujen lopuksi mennyt. Ja siis minä olen kanavoinut tämän
minun kokemuksen siihen, että nyt minä kerron minun omaa tarinaa ja nyt tähän tiedetään enemmän, tukitoimia on onneksi paljon enemmän tulevaisuudessa, kenties vielä enemmän. Jotta tämä video ei menisi niin hirveän negatiiviseksi, niin seuraavaksi mä haluaisin kertoa, miten minä olen nämä minun piirteet kääntänyt minun eduksi. Eli tämä minun motorinen levottomuus, joka ei toivottavasti ole alkanut ärsyttämään hyvää katsoja sinua, niin minä olen kääntänyt sen siten, että kun minä esiinnyn, niin se elävöittää sitä minun esitystä. Voit vaikka miettiä, että kumpi oli, tai siis jokainen tyylillä, mutta uskoisin, että jos minä vaan seisoisin kuin sotilasvalaa tekevä, niin ei minun lavarunoilu olisi, sitä ei kuuntelisi kukaan. Mutta sitten heti kun minä pistän minun kroppaa liikkeelle, vähän heilautan käsiä, vähän korotan ääntä joissakin sopivissa kohdissa tai kumarun tai pistän jalat liikkeelle tai polvistun tai kuljen, jos vaan mitenkään pystyy ympäri ämpäri, niin se esiintyminen on paljon mielenkiintoisempaa katsojan silmissä ja nämä erityisen kiinnostuksen kohteet, eli eläimet, elokuvat, kulttuuri. Kyllähän niissä joskus vierähtää aikaa ja sitä rataa, mutta siis ne on semmosia vähän kuin pakokeinoja tästä todellisuudesta. Että jos se kaikki maailmanmeno alkaa ahistamaan, niin on semmoinen paikka, missä voi hetkeksi jutut unohtaa ja se tekee maailman niin jotenkin mielenkiintoisemmaksi, että ei vaan ota sitä, mitä sinulle opetetaan sellaisena, vaan haluaa tai siis selvittää, että miksi näin on. Esimerkiksi mitä tarkoittaa nimi tai miksi joku tietty väri on tietyn tarkoituksellinen tai miksi asiat pitää tehdä tietyllä tavalla. Niin se tekee jotenkin elämästä niin paljon mielenkiintoisempaa, että kun ei vaan ota sitä, mitä annetaan, vaan tutkii, laittaa sen pieniksi paloiksi ja katsoo, että mistä siinä on kysymys. Yksi syy, miksi minä jokunen vuosi, noin 6 vuotta sitten päätin ryhtyä kokemusasiantuntijaksi nimenomaan autismikirjo-asioissa on se, että kun minä muistelin minun omaa lapsuutta, niin tosiaan Aspergerin syndrooma oli vain sana, enhän minä tosiaan ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Ja siis minun mielestä lapsillekin pitäisi totta kai ikää ja yksityisyys huomioida yrittää kertoa, että mitä nämä on ja minä uskoisin, että näin jo tehdään, mutta omassa lapsuudessa itse asiassa jo lukioaikoinakaan ei neuroepätyypillistä puhuttu paljon mitään. Niin, koska pakostakin neurokirjoja ihmisille pitää tehdä, tai ei kaikille, mutta joillekin meistä joutuu tekemään mukautuksia. Esimerkiksi minulla piti olla kouluavustaja. Minua piti jonkin verran huomioida eri asioissa, en nyt muista kaikkia, että mitä, mutta siis niiden takia minun luokkakaverit monesti kutsumaan opettajan suosikiksi. Ja en ymmärrä miksi, mutta vasta 6. luokalla minä tajusin kysyä, että minkä takia te minun aina tuolla terminä puhutte. Niin he sanoivat, että koska sinun pitää ottaa niin erityisesti huomioon eri asioissa. Ja enhän minä osannut vastata siihen. 34-vuotiasnikin totta kai osaisi läksyttää ja sanoa, että no sen takia, koska olen neuroepätyypillinen ihminen, en pysty lähtökohtaisesti käyttäytymään samalla lailla kuin muut. Ja minun piirteet näkyy tällä lailla. Ja jotta minä ja te pystytte oppimaan hyvin, niin minulla on oltava näitä tiettyjä asioita. Ja se ei ole teistä pois, mutta eihän 12-vuotiasnikin osaa tämmöistä saarnaa pitää. Niin sen takia minusta on hyvin tärkeää, että lapsille ja nuorillekin ja heidän vanhemmille opettajille kerrotaan näistä asioista, että se ei ole semmoinen hirveän mystinen sana tai mystinen asia, vaan tiedetään, että minkä takia joitakin asioita pitää ottaa ehkä vähän enemmän huomioon kuin muilla ihmisillä. Ja toki myös senkin takia, että se kyseinen lapsikin käsittää sen, kun siis kuten sanoin, se oli vaan Aspergerin syndrooma oli minulle pitkään vaan sana, tai kaikki nämä tutkimuksetkin, aivokäyrähommat tai minun puheen nauhoittaminen tai toimintaterapiossa käynti, eihän mulla ollut hajuakaan, miksi minä niitä teen. Että siis niin, se opettaisi myös sille lapsukaisellekin, että minkä takia näitä asioita tehdään. Monesti tämmöisissä elämäntarina-jutuissa, videoissa, mitä näitä onkaan, niin yleinen kysymys kuuluu, että mitä sinä sanoisit sille nuorelle ihmiselle. Ja
Minusta tämä on, no minä toisaalta ymmärrän tämän, mutta minun vastaus on selkeä. Minä en sanoisi yhtään mitään, vaan minä kuuntelisin. Koska, ja mitenkään nyt syyllistämättä ketään, minä olen kokenut, että monta kertaa on kuultu, mutta ei ole kuunneltu. Ja hyvä, että on kerennyt sitä asiansa loppuun asti käsitellä, niin on alettu neuvomaan, että niin kuin, menee ihmisten sekaan, laita homma harrastuksia, yritä ajatella positiivisesti tai työllisty. Tämmöisiä sinänsä ihan hyvää tarkoittavia järkeviä ohjeita, mutta kun jos se joudut mielenterveysongelmaisena tai työttömänä tai missä tahansa kuormittavassa elämäntilanteessa kuulemaan useampaa kertaa, niin se alkaa tuntua vähättelyltä. Ja sitten kun minäkin olen luonnostaan sellainen ihminen, että jos asia on vaikeampi, niin se pitää käsitellä kunnolla rauhallisessa tilanteessa mieluummin kahden kesken. Että monesti ei yksi asia, niin ja minä en aina muista kaikkia yksityiskohtia, niin voi olla, että me joudun palaamaan siihen asiaan. Että sen takia minä koen, että monesti ei ole kuunneltu loppuun syystä ja toisesta. Ja sen takia, jos jostakin kumman syystä minä kohtaisin sen lapsiversion itsestä, mikä on aika mielenkiintoista, niin minä en sanoisi mitään, vaan minä kuuntelisin. Ja sitten vasta kun hän kysyi, että mitä sinä vanhempinikin olet mieltä, niin sitten vasta minä sanoisin oman mielipiteen. Minä aloisin ihmisten ymmärtävän neuromoninaisuudesta sen, että toistetaan klisee, jos se tapaat yhden neurokirjoihmisen, se on tavannut vain tämä henkilön X. Eli se et voi yleistää asioita. Toki jotkut piirteet toistuu tavalla tai toisella, mutta kun ne voi olla niin hyvin erilaisia, että niin kuin semmoinen stereotypia autistista ihmisestä, että hän pukeutuu aina samoihin vaatteisiin tai hän tietää numerot, hän osaa laskea algebran päästä, niin minä en osaa laskea edes 20% alennustuotteista. Ja en todellakaan pukeudu samoihin vaatteisiin joka päivä tai joka viikko. Että siis minä yritän tällä minun kokemusasiantuntijatoiminnalla ja vertausten antamisella saada ihmiset ymmärtämään sen, että stereotypiat on stereotypioita, että ne on ihan luonnollista tehdä oletuksia, minä käsitän sen, mutta oletukset voi olla aivan vääriä. Että minä kannustaisin siihen, että jos sä tapaat jonkun ihmisen, niin ymmärrä se, että se mitä sä oot olettanut, niin se on vaan sinun pään sisällä. Mene siihen ja kysy, että hei X, kuka sinä olet? Mitä mieltä sinä olet? Tietenkin totta kai hänen omat rajansa huomioida. Koska se voi oppia jotakin aivan uutta. Ja hoksakin, että ahaa, minä olin väärässä, tämä minun oletus ei pitänyt ollenkaan paikkansa, että ahaa, tämä henkilö on tosi mielenkiintoinen tapaus. Mutta jos sinä oletat asioita, sinun ihmiskäsitys on stereotyyppinen ja rasistinen, niin sinulta jää tosi moni kohtaaminen ja huikea aha-elämys kokematta. Että niin, kohtaa ihminen. Olen Essi Polojärvi. Olen tehnyt kokemusasiantuntijan ja kokemustoimijan hommia nyt jo aika monta vuotta. Niin sain tosiaan autismidiagnoosin vasta 24-vuotiaana ja ADHD-diagnoosin sitten 5 vuotta myöhemmin 29-vuotiaana. Ne tulokset oli jotenkin omituiset, että mulla oli vähän epätasainen kykyprofiili, että yksi asia onnistui tosi hyvin ja toinen asia onnistui tosi huonosti. Ja mie itse ainakin kuvittelin silloin, että ADHD tarkoittaa sitä, että koskaan ei voi keskittyä mihinkään. Ja koska mulla tuli niitä hyperfokustiloja, joissa mie keskityin tosi paljon. Mutta sitten kun se diagnoosi sai, niin se oli kyllä tosi valtava asia. Se, että kun oli koko ikänsä taistellut elämässä ja kaikki oli ollut aina vaikeaa, niin totta kai sitä oli aina, täytyy yksinkertaisesti olla jotenkin huonompi kuin muut, että se on ainoa järkevä selitys. Niin kuinka suuri, valtava helpotus se oli, kuinka iso taakka putosi harteilta, kun en minä olekaan huonompi. Mulla on vain vähän eri käyttöjärjestelmä. Ja sillä on paljon syitä, että miksi sitä ei silloin tunnistettu. Tietenkin isoin syy varmaan se, että silloin 90-luvulla ja 2000-luvun alussa ei vain tiedetty autismista vielä niin paljon. Että toinen iso syy on varmasti se, että
minun perheessä on paljon neurokirjoa. Että jos minun vanhemmilta olisi kysytty, että onko Essi nyt jotenkin erikoinen ja erilainen, niin vanhemmat olisi ehkä ollut silleen, että no ei kai. Että kun kerran minä olen samanlainen kuin he lapsena, niin ihan normaalia. Minusta ei pidä myöskään puhua siitä, että olisi olemassa tyttöjen autismi ja poikien autismi, että se on liian tarkkaan jaoteltua, että ei se ole niinkään yksinkertaista ja mustavalkoista. Esimerkiksi minun isoveljellä oli hyvin samanlaisia piirteitä kuin mulla. Hän jäi myöskin aina sitten ilman diagnoosia. Samalla tavalla mullakin, että kun on aina ollut sellainen herkkä ja tunteellinen ja syrjään vetäytyvä, mutta myöskin on aina ollut tarve sopeutua joukkoon ja tarve olla sosiaalinen ja tarve oppia niitä sosiaalisia taitoja. Sitten se alkaa opettelemaan tietoisesti, että millaisia asioita saa sanoa, millaisia asioita ei saa sanoa, miten katsotaan silmiin, miten pidetään käsiä. Minä olen tosi tarkkaan opetellut tällaisia asioita, koska kun sitä omaa autismia maskaa tarpeeksi kauan, sitten eräänä päivänä havahtuu siihen, että minä en tiedä kuka minä olen. Minä en osaa olla ilman tätä maskia edes silloin, kun minä olen yksin kotona. Ja silloin se sinun oma persoona on fuusioitunut yhteen sen maskin kanssa niin, että niitä ei voi enää täysin erottaa toisistaan. Mutta autisteille ja ADHD-ihmisille se on paljon tärkeämpää se, että se pystyy jotenkin sitä hermoston kuormitusta purkamaan sillä, että räplää jotakin tai koko ajan liikkuu jollain tavalla. Se auttaa keskittymään siihen, mitä on tekemässä. Että ei saisi koskaan kieltää liikkumasta, kun se on niin tärkeä osa sitä ajatusprosessia. Minusta tuntuu, että nyt aikuisena minun autismipiirteet on selkeämmät, koska minä en ole sellainen kuin mitä odotetaan minun ikäiseltä aikuiselta. Ei ole sosiaalisesti hyväksyttyä itkeä julkisella paikalla. Ei ole sosiaalisesti hyväksyttyä vaikka hyppiä ilosta, kun näkee kevään ensimmäisen kukan. Mulle kävi tänään silleen, minä näin kukkia ja niissä oli kimalaisia ja minä aloin heiluttaa käsiä, kun minä olin niin onnellinen. Että kuinka suuri rikkaus se oikeasti on, että pystyy olemaan niin tunteellinen. Minä muistan silloin, kun minä olin vasta saanut sen autismidiagnoosin. Minun äiti ihmetteli sitä, että voiko se autismi jotenkin voimistua aikuisena. Ja sitten, no nyt se jo ymmärtää sen, että se johtui siitä, että kun minä aloin tietoisesti olemaan enemmän oma itseni, niin sitten minä en enää ollut niin sisäänpäin kääntynyt. Että minä uskalsin alkaa näyttää minun tunteita. Jännästi ADHD-lääkkeet, kun ne vaikuttaa toiminnanohjaukseen, ja kun löytyi se oikea lääke, niin se avasi maailman niin suureksi yhtäkkiä, että minä olin 30-vuotias ja minä tajusin, että voisin tehdä asioita. Maailma on yhtäkkiä kovin avoin. Ja sitten oli hirveän jännittävää, kun minä sain elämäni ensimmäisen palkkatyön. Se oli 7 tuntia viikossa siivousta, toimistojen siivousta. Eihän se niin jännittävä työ ollut, mutta minä pystyin tekemään sitä, mitä minä en olisi ikinä kuvitellutkaan pystyväni tekemään. Ja siihen vaikuttaa sen lääkityksen lisäksi tietysti myös se, että kun on ne oikeat diagnoosit ja tuntee itsensä ja pystyy sanomaan työnantajalle, että mulla on tämmöisiä haasteita ja ei yritä pakottaa itseään siihen, että nyt minun täytyy tehdä töitä samalla tavalla kuin muut. Ja vaikka ei se ADHD siltä aivoista katoa, vaikka mulla on lääkitys, vaikka mulla on se joku tietty tehtävä ja mie ajaudun siitä erilleen monta kertaa, niin se lääke auttaa siinä, että mie palaan siihen tehtävään hyvin pian, että ai niin, mie olin tekemässä tätä. Se ei ole ihan niin kaoottista ja lähde niin monille urille. Peruskoulussa mulla meni vielä varsin hyvin. Pysyin kärryillä ja ne sosiaaliset tilanteetkin vielä ala-asteella toimi tosi hyvin koulussa. Pystyin välitunneilla leikkimään toisten lasten kanssa ja tuntuu, että vasta sitten, kun kaikilla pikkuhiljaa alkoi teini-ikä ja ne sosiaaliset tilanteet muuttu ja sitten myöskin se, mitä koulussa opittiin, alkoi muuttuun, niin sitten minä pikkuhiljaa aloin tippuun kärryiltä. Se, että pitää opetella ulkoa asioita, vaikka kertotaulu. Minä en ikinä oppinut kertotaulua ulkoa. Minusta oli helpompi opetella semmoinen, että miten minä sovellan jotain. Jos mulle kerrotaan joku tarina, minä pystyin sen kertomaan takaisin omin sanoin. Mutta jos pitää tarina opetella sanasta sanaan ulkoa, niin se on paljon vaikeampi.
koulussa ylipäänsä ne sosiaaliset tilanteet oli se, mikä kuormitti tosi paljon. Ja sitten suhteet eri opettajien kanssa kuormittaa myöskin tosi paljon, koska ala-asteella oli vain 1 tai 2 eri opettajaa. Sitten yläasteella oli paljon eri opettajia ja joka tunnille mentiin eri luokkaan. Niin sekin jotenkin ne muutostilanteet, ja niin sekin oli jotenkin kuormittavaa. Ja mulla vaikuttaa tosi paljon oppimiseen myös se, että millainen opettaja mulla on. Tämä huomasin erityisesti lukiossa sitten, kun lukiossa tarvi paljon enemmän sitä opettajaa, kun ne asiat, mitä opeteltiin, oli paljon hankalampia. Sellaiset normaalit muistikikaat, mitä mulle vaikka on opetettu, että rakenna joku mielipalatsi ja sitten kun sinun pitää muistaa jotakin, niin asettele se sinne. Minä en pysty kuvittelemaan mitään mielipalatsia. Ihan absurdi ajatus mulle. Minä olenkin huomannut, että monesti minun oli helpointa muistaa asioita, kun ne oli sanottu mulle ääneen. Eli minulla on enemmän ehkä semmoinen auditiivinen muisti. Ja minä opin myös sen, että kun minä itse luin itselle ääneen, niin sekin jäi paremmin mieleen. Sanat ei jää visuaalisesti mulle mieleen, mutta sitten joku tietyt asiat jää tosi visuaalisesti mieleen. Vaikka jos mulla on kotona hukassa jotakin, niin minä näen mielessäni, missä se on. Niin kun nyt minä pitkästä aikaa aloitin koulun ja on pitänyt tehdä vaikka matikkaa pitkästä aikaa, niin mulla ahdistaa, että minä osaan matikkaa yhtään. Sitten kun minä vähän aikaa pyörittelen, niin sitten minä osaankin. Ne tulee jotenkin takaisin mieleen. Mulla ei normaalisti ehkä ole pääsyä siihen osaan aivoissa, joka tietää näitä asioita. Vasta sitten kun tulee se paine ja se tilanne, että nyt täytyy osata, niin sitten ne pulpahtaa sieltä takaisin. Niin ehkä koulusta on jäänyt vähän sellainen olo, että en osaa mitään, kun ei ole sitä diagnoosia. Ja kaikki voin olettaa, että no kyllähän sinäkin pystyt, kun muutkin pystyy. Ja kun itsellä ei ole sanoja sille, että en pysty, ja tässä on syy, niin on tosi vaikeaa koulussakaan saada mitään tukea silloin. Kun ei ole semmoista kommunikaatiota. En pysty kertomaan ja ne ei pysty näkemään ja ne ei pysty kysymään oikeita kysymyksiä. Sellainen emotionaalinen herkkyys ja se sosiaalinen kuormitusherkkyys ja sellainen. Minusta tuntuu, että se kasvaa iän mukaan ja jaksaa aina vain vähemmän pakottaa itseään ja painaa, että nyt täytyy vain pystyä. Silloin kun mulla jäi lukio kesken ja olin pakottanut itseään niin kauan ja olin yrittänyt niin kovasti ja sitten kun tuli se stoppi, oli sellainen autistinen burnout. Minusta tuntuu, että siitä kesti tosi monta vuotta palautua. Ja varsinkin sen jälkeen, kun on tullut semmoista niin suurta ylikuormitusta, että se ajautuu autistiseen burnouttiin, niin sen jälkeen on aina vain vaikeampi sitten palata takaisin sieltä sille edelliselle pystyvyyden tasolle. Minusta tuntuu, että mulla ei ole niin paljon keskittymisongelmia. Siksi minä koen justiin, että mulla on ensin autismi ja sitten ADHD. Monesti nämä kaksi taistelee keskenään, että se autisti minä on sitä mieltä, että ollaan aina vaan kotona ja kaikkien pitää olla rauhallista ja hiljaista ja turvallista ja samanlaista ja syödä aina samaa ruokaa. Eikä mitään jännittävää ja uutta saa tapahtua. Mutta sitten se ADHD minä on silleen, että lähdetään Saksaan festareille. Mulla on enemmän niitä autistin piirteitä ja enemmän tykkään sellaisesta hyvin autistille tyypillisestä rauhallisesta elämästä. Mutta sitten toisaalta minun koti on tosi värikäs ja minä tykkään siitä, että on paljon niitä visuaalisia ärsykkeitä. Ja minusta se auttaa minua palautumaan maailmasta. Ensinnäkin maailma osaa olla tosi harmaa, varsinkin kaupungit. Tosi äänekäs ja tosi kirkas ja neliskanttinen. Niin tykkään olla mettässä. Siellä on paljon muotoja ja siellä on paljon värejä ja paljon ääniä ja paljon hajuja. Ja se palauttaa minua päivän kuormituksesta. Mä käytän tosi paljon kuulokkeita, aurinkolaseja sillä, että minä saan minimoitua ne häiriötekijät ja sen kuormituksen, että minun aivot toimii paremmin ja minä pystyn keskittymään paremmin. Kuuntelen omaa kehoa ja minä otan taukoja ja teen sillä tavalla, mikä tuntuu hyvältä, ettei tule niin yhtäkkisesti sitä stoppia, että no niin, nyt minä olen liian kuormittunut, nyt on pakko lähteä kotiin. Ja se on tosi tärkeää, että on ympärillä sellaisia ihmisiä, joilla voi sanoa. Minusta ainakin oli tosi tärkeää, kun minä hain kouluun, niin kertoa opettajalle heti, että mulla on tämmöisiä haasteita ja minä haluan tämmöistä ja tämmöistä tukea. Ja mulla oli tosi tärkeää, että minä sain sanoa sen suoraan, että näin on asia. Minä tiedän enemmän kuin sinä ja kuuntele nyt minua. Minä olen asiantuntija tässä. Niin siitä on tullut hyvääkin palautetta, että minä
osaan kertoa. Minusta tuntuu, että ihmiset ei oikein puhu siitä eikä osaa ajatella sitä silleen, että autismi on hyvin fyysinen asia. Että se on hermostollinen. Se ei ole mitään henkimaailman juttuja, eikä se ole vain päässä, vaan se on kaikkialla kehossa. Ja se ylikuormitus nimenomaan on siellä hermostossa usein. Mie koen sen tosi sähköisenä, sen kuormituksen hermostossa. Ja kun se ylittää tietyn pisteen, niin minun raajat alkaa nytkiä tahtomatta. Ja se tuntuu semmoisina niin kuin valkoisina sykäyksinä hermostossa kaikkialla. Se voi olla tosi fyysistä ja tosi kivuliastakin. Että kun on tuolla ulkona maailmassa ja siellä on niin paljon ääniä, joita ei pysty itse kontrolloimaan, niin se on paljon kuormittavampaa kuin se, että kuuntelee äänekästä musiikkia. Kun se on sinun omassa kontrollissa ja se on jotain tuttua. Mulla ainakin yleensä, kun minä tulen kotiin jostain, niin minun pitää pötkötellä jonkun aikaa, joku vaikka pari tuntiakin, niin sen jälkeen pystyy taas sitten toimimaan ja liikkumaan ja tekemään vaikka ruokaa vielä illaksi. Se on sellainen tosi tärkeä keino päästä vähän siitä kuormituksesta eroon. Sitten täytyy oppia kuuntelemaan omaa kehoa. Kun se kuormitus on lähestymässä sitä kupin reunaa, niin silloin täytyy hidastaa ja silloin täytyy levätä. Ja kun se läikkyy sen kupin reunan yli, ja silloin tulee shutdown tai meltdown. Yleensä shutdown on enemmän sellainen, että jos on vaikka julkisella paikalla ja ei ole turvallista itkeä, ei ole turvallista näyttää tunteita, niin silloin se kuormitus menee sisäänpäin ja sitten tulee sellainen jähmettyminen. Voi olla, että ei pysty enää puhumaan ollenkaan, voi olla, että on tosi vaikea kommunikoida, tosi vaikea liikuttaa mitään jäseniä, tosi vaikea tehdä päätöksiä ja se voi olla silleenkin, että lihakset menee ihan jäykäksi ja alkaa täriseen. Se on niin voimakas sellainen pysähtymisen tila. Mulla ainakin itsellä shutdownit on yleensä just sellaisia, että jos me ollaan julkisella paikalla ja se kuppi läikkyy yli, niin ei pysty tavallaan purkamaan sitä, vaan se kääntyy sisäänpäin. Ja se ei pura sitä kuormitusta, se ei pura sitä stressiä hermostosta, vaan vain jähmettyy. Et yleensä mulla itsellä tulee enemmän niitä meltdowneja, joka taas sitten on semmonen pakonomainen purkaus. Siihen ei pysty vaikuttamaan siinä vaiheessa enää. Sitä ei pysty estämään, kun se on läikkynyt sen kupin reunan yli. Ja mulla on ollut myös semmoisia meltdowneja, joissa minä olen justiin vaikka hakannut lattiaa, mä istun lattialla ja hakannut käsillä lattiaa tai hakannut ottaan ja että mulla tulee ottaan kuhmu. Ja yleensä minun meltdownit on enemmän semmoisia, että minä vain itken tosi kovasti. Semmoista oikein lohdutonta huutoitkua, että kun se purkautuu niin isona se tunne ja se kuormitus, niin se tulee huutona. Ja yleensä mulla tulee myöskin sellaisia sillä tavalla, että ei pysty täysin kontrolloimaan omaa kehoa. Niin se voi näyttäytyä hyvin monella tavalla. Mulla on kuville tarkoitettu pieni vihko, johon minä olen itse tehnyt semmoisia sivuja ja kirjoittanut lauseita, jotka tuntuu mulle tärkeiltä, joita minä haluan käyttää silloin, kun mulla ei ole sanoja, joita pystyisin suulla tekemään. Niin esimerkiksi kun on itkenyt kauan, niin sen jälkeen on jano. Niin siellä lukee, että vettä. Tai jos toinen ihminen haluaa kovasti auttaa ja se ei tiedä, miten auttaa, niin minä voin sillä viholla näyttää, että nyt voisin ottaa halin. Tai että älä missään nimessä koske juuri nyt. Ja se myös riippuu tilanteesta, että joskus mulla auttaa yksi asia ja joskus toinen. Niin silloin on just hyvä, että on sellainen vihko. Se tunteellisuus oli mulla semmoinen iso juttu, mitä minä aloin maskaamaan jo tosi nuorena. Paheksutaan hirveästi sellaista tunteellisuutta ja tunteiden näyttämistä. Ja jos on herkkä itkemään, niin sille jotenkin vaikka luokkakaverikin saattaa naureskella ja vanhemmat ei ehkä oikein osaa ottaa sitä vastaan. Ihmettelee, että miksi tuo nyt itkee tyhjästä. Ja sitten kun on itse niin nuori, että ei osaa kertoa, että miksi tämä oli nyt iso asia, miksi siitä tuli itku, niin minä opettelin tosi nuorena sen, että ei saa itkeä, ei saa olla tunteellinen. Minä nielin, kaikki on tunteet. Niin se oli niin kehollisesti mulla kuitenkin täällä aina. Minusta tuntuu jatkuvasti siltä, että minä kuristun. Ja minä jotenkin jatkuvasti pelkäsin sitä, että minä oksennan. Ja sekin oli minun mielestä semmoinen psykosomaattinen tunne siitä, että ne tunteet tulee minusta ulos. Ja minun on pakko yrittää estää niitä tulemasta ulos. Ja vasta aikuisena olen opetellut uudestaan itkemään ja näyttämään tunteita. Vertaistuki mulle on ollut
aivan täysin korvaamatonta. Mie en tiedä, missä mie olisin ilman toisten autistien vertaistukea. Ja se, että mie saan olla vertaistukena nyt toisille, niin se on aivan korvaamatonta. Kylläkin mie olen aika hidas ystävystymään ihmisten kanssa. Mutta semmoista, jotka jaksaa ootella ja jotka oikeasti kokee, että se on tärkeää, niin semmoisten kanssa kyllä syntyy elinikäisiä ystävyyssuhteita. Varsinkin nyt, kun osaa tietoisesti nähdä niitä neurokirjon piirteitä toisissa, niin on paljon helpompi silleen vähän luovia uusia sosiaalisia tilanteita ja sanoa vähän puolella sanalla, että no, kun minä olen tällainen autisti, että niin kuin, miten ne suhtautuu tähän sanaan, että onko tämä nyt se taikasana, että jos joku ei suhtaudukaan siihen hyvin, niin sitten tietää heti, että no niin, ei ehkä ole meillä suurta tulevaisuutta. Ystävyys on vähän erilaista. Se voi olla vaikka semmoista, että me ei ole puhuttu sanaakaan vuoteen. Sitten ollaan silleen, että hei, hengataanko? Ja sitten kaikki on ihan hyvin. Ei ole mitään semmoista tunnetta siitä, että sinä olet hylännyt minut vuodeksi. Yksinolo ja yksinäisyys on kaksi aivan täysin eri asiaa. Min mistään muusta nauti niin paljon kuin siitä, että minä saan olla yksin kotona. Varsinkin kun mulla on kissa, niin ei tarvitse olla aivan täysin yksin, mutta ei myöskään tarvitse puhua kenenkään kanssa. Kissa ei koskaan tuomitse, ei ainakaan ääneen. Ja se ei koskaan odota multa mitään sosiaalisia juttuja, semmosia. Sillä ei ole sosiaalisia sääntöjä. Ja eläin kertoo tosi selkeästi, jos se kohtelet sitä väärin. Ihmiset saattaa olla sanomatta mitään ja sitten vain kyräillä. Mulla on jälkiä käsissä, että kun minä olen koskenut kissaa väärin, niin sitten minä vuodan verta. Kissa kyllä kertoo, että nyt et kohdellut minua sillä tavalla, kun halusin. Että voispa ihmistenkin kanssa tehdä silleen, että jos joku tulee liian lähelle, niin sähistä, mene pois. Ei juuri nyt. Ja minä olen vasta aikuisena oppinut semmoisia sosiaalisia taitoja, mitä mulla ei koskaan tullut sillä tavalla selkärangasta kuin ehkä neurotyypillisillä tulee. Kun toisilla on hyvä olla sinun seurassa, niin sitten siitä syntyy niitä hyviä keskusteluja, niitä syviä yhteyksiä ja sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta, mitä me kaikki haetaan maailmassa. Että se voi olla autisteille erilaista kuin neurotyypillisille, mutta kyllä minusta jokainen kaipaa jonkun verran semmoista ihmisen läheisyyttä. Ja on tosi kiva olla sosiaalinen, vaikka se on kuormittavaa ja vaikka se hinta, minkä minä siitä maksan, on suuri. Et sitten jälkeenpäin, jos on ollut koko päivän sosiaalinen, niin siitä saattaa joutua vaikka viikonkin toipumaan. Ja vaikka saisi meltdownin jälkeenpäin, niin silti se on yleensä sen arvosta. Ja sosiaalisuus on sellaista, mitä pitää tehdä just niin paljon kuin itse jaksaa ja pystyy. Ei pidä pakottaa itseään. Ei myöskään pidä täysin eristäytyä. Kun on alusta asti tosi avoin, niin aika äkkiä pystyy kehittämään semmoisen suhteen uusienkin ihmisten kanssa, että ei tarvi maskata niin paljon. Että voi sanoa, että tänään on huono päivä, aion olla pyjaamassa koko päivän, mutta saat silti tulla kylään. Että saatan maata sängyssä, mutta voit silti tulla kylään rupattelemaan. Varsinkin kun osaa kertoa sen suoraan toiselle, ja jos se toinenkin on vaikka autisti, se arvostaa hirveästi sitä, että asiat sanoo suoraan. Että voidaan etukäteen sopia, että me nyt odotetaan tämmöistä yhteishengailua tältä päivältä. Ja sitten kun ollaan yhdessä, niin ei ole pakko puhua ihan koko aikaa. Voidaan vaikka olla samassa huoneessa ja puuhata omia juttujamme ja se on aivan ok. Ja sitten voi suoraan sanoa, että nyt mulla alkaa väsyttää ja minä voisin lähteä kotiin. Ja toinen ei siitä suutu. Neurotyypillisetkin on tosi kivoja. On paljon neurotyypillisiä, joilla on ällistyttävän hyvät sosiaaliset taidot. Ja ne tulee niin hyvin toimeen kaikkien kanssa. Että niiden kanssa on tosi kiva olla. Että sitä oikein katselee ihmeissä, että miten jollain voi olla noin hyvät sosiaaliset taidot. Wow, en voisi koskaan olla samanlainen. Ja en mitenkään pidä neurotyypillisiä jotenkin vaikeasti lähestyttävinä, että niitä omia kuplia löytää kyllä. Kun tietää, mistä itse tykkää ja kun tuntee itsensä, niin sitten sitä voi lähteä ulospäin etsimään niitä omia ihmisiä. Ja ei se ole helppoa, se ei ole missään nimessä helppoa. Pettymyksiä tulee ja turpaan tulee henkisesti, toivottavasti ei fyysisesti, niin se on tosi vaikea olla kyynistymättä, tulee tarve suojata omaa sydäntä. En enää ikinä lähde etsimään ystäviä, se on ihan kauheaa, mutta kyllä se on sen arvosta lopulta, joka tapauksessa. Tosi monet autistit on sellaisia, että niillä saattaa pysyä sama erityismielenkiinnon kohde. Se yksi ja ainoa, kaikista tärkein asia, se saattaa pysyä vaikka läpi koko elämän. Ja
joillakin ne vaihtelee tosi paljonkin. Ja itse kun mulla on sekä autismin piirteitä että ADHD-piirteitä, niin mulla on yleensä silleen, että mulla on 1 tai 2 semmoista tärkeintä erityismielenkiinnon kohdetta. Ja sitten on semmoisia vaihtuvia hyperfiksaatioita, jotka kestää vaikka viikon pari. Ja hyperfiksaatiot on monesti myös sellaisia, että ne saattaa jotenkin etäisesti liittyä minun erityismielenkiinnon kohteisiin, mutta olla joku semmoinen yksittäinen asia. Tai sitten ne kiertää, että yksi hyperfiksaatio saattaa tulla monta kertaa. Se saattaa olla 5 vuotta tauolla ja tulla yhtäkkiä. Et esimerkiksi merenneidot on semmoinen hyperfiksaatio, joka palaa aina takaisin ennen pitkää. En tiedä, mikä merenneidoissa on niin jotenkin siistiä, että se aina joskus yhtäkkiä on silleen, merenneidot. Ja sitten minä en pysty ajattelemaan mitään muuta viikkoon. Ja sitten se katoaa ja sitten minä en ajattele ollenkaan merenneitoja vuoteen. Mutta mulla on ollut pitkään minun ehkä tärkein erityismielenkiinnon kohde on ollut nuket. Ja täällä taustalla näkyy jotakin nukkejakin, kun ponit jäi mulla taka-alalla ja minä siirryin pelkästään nukkeihin. Ja nyt ponit on tullut takaisin. Ja ponit on niin hienoja ja niitä on niin paljon. Ja on tosi siistiä, että voi keskittyä johonkin uuteen asiaan niin täydellä innolla. Et välillä kun mulla on vaikka tosi huono päivä ja väsyttää, niin mulla kävi pari viikkoa sitten sillä tavalla, että minä 12 tuntia putkeen pesin ja fiksasin ja tuunasin poneja. Et se on tosi hyvä tapa purkaa tunteita, se tunteiden hallintakeino. Mutta siis kaikki sellainen käsillä tekeminen, taiteilu, se on minusta ihan hirveän tyydyttävää. Että kun minä näen, että minä saan korjata jotain ja siitä tulee hienoja, se niin kuin lähettää aivoissa liikkeelle semmoisia hyviä hormoneja, että tulee brrrr. Ja nyt jostain syystä ponit ja se kuinka värikkäitä ne on ja kuinka pulleita ja hassuja ne on ja kuinka hassut nimet niillä on. Sitten minun toinen semmoinen hyvin pitkäaikainen erityismielenkiinnon kohde on ylipäänsä alternatiivinen muoti, mutta erityisesti japanilainen muoti ja vielä erityisesti Lolita-muoti. Minun harrastukset liittyy tosi paljon aistihakuisuuteen. Se, että minä tykkään niistä väreistä ja niistä materiaaleista. Ja sitten se, että miltä vaatteet tuntuu päällä. Minä tykkään siitä, jos vaatteet puristaa tietyllä tavalla. Jos ne puristaa tästä niin kuin rintakehän alueelta, missä on luita, niin se tuntuu tosi turvalliselta ja hyvältä. Jos ne puristaa mahasta, missä on kaikki suolistot ja kaikki, niin se ei tunnu hyvältä. Aurinkoinen ilma on kiva, mutta se on myös liian kirkas ja se myöskin sattuu iholle. Jos minä saan istua varjossa, niin se on ihan kiva. Minä olen aina ollut sellainen ihan pienestä lapsesta saakka, että minä syön asioita, mitä monet pienet lapset ei suostu syömään. Et sekin on ehkä semmoista aistihakuisuutta, että homejuustoa ja chiliä. Mulla kävi just eilen tää juttu, että minä söin soppaa, jossa oli tosi pehmeä tekstuuri ja kaikki siinä sopassa oli pehmeä ja kaikki meni oikein hyvin ja yhtäkkiä joku rouskahti. Siitä tulee semmoinen olo, niin kuin haluaisin räjähtää katon läpi ja haluaisin ryömiä ulos ihostani. Minä en syö enää ikinä mitään. On pakko sylkästä ruoka pois ja ei voi enää syyä. Tulee semmoinen ja apua, minä kuolen. Mutta siinä hetkessä se on niin kuin hirveintä ikinä. Se myös riippuu tosi paljon päivästä, että millainen päivä on, että kuinka paljon kestää erilaisia aistiin kuormitustekijöitä. Esimerkiksi jos mulla on tosi kova kuormitustila päällä, niin suihkussa käyminen on ihan hirveä, kun joka ikinen pisara tuntuu neulan pistolta. Ja valot tuntuu niin paljon kirkkaammilta kuin mitä ne oli. Sitten sellainen, se emotionaalinenkin tunteiden hallinta muuttuu tosi paljon riippuen siitä kuormituksen tasosta. Kuormitus vaikuttaa päätöksentekoon ja se vaikuttaa toiminnan ohjaukseen ja se vaikuttaa aivan kaikkeen. Kun on oikein hyvä päivä, ei ole kuormittunut mistään, on nukkunut hyvin ja ruoka maistuu ja vaatteet tuntuu hyvältä, niin silloin pystyy sietämään ihmeellisen paljon. Ja varsinkin sen jälkeen, kun on ottanut sen ADHD-lääkkeen, joka vielä lisää sitä, niin silloin minä mietin, että tältäkö tuntuisi olla neurotyypillinen. Ne kestää niin paljon. Joku ihmiset voi tehdä 8 tuntia töitä päivässä, jopa 10 tuntia töitä päivässä.
Eikä niillä ole sen jälkeen semmoinen olo, että haluan ryömiä koloon kuolemaan. Sellainen tärkein asia, mitä multa puuttui lapsena, oli se, että jos joku olisi sanonut mulle, että ei sinussa ole mitään vikaa. Että se on se asia, mitä minä menisin sanomaan pienelle minulle. Sinä et ole huonompi kuin muut, sinä et ole tyhmempi kuin muut, sinä et ole laiskempi kuin muut. Sinä olet ihan hyvä, aivan samalla tavalla kuin kaikki muutkin. Se on ehkä se yksi tärkein asia, mitä soisin, että pieni minä olisi oppinut enemmän. Ei minun olisi välttämättä tarvinnut lapsena edes tietää, että se on autismia, koska ei minä olisi lapsena sillä sanalla tehnyt mitään. Autismidiagnoosin saaminen 24-vuotiaana oli se käännekohta, kun se oli se, joka lähetti sen lumipallon vyörymään ja siitä lähti liikkeelle kaikenlaista muuta hyvää. Minusta erityisen tärkeää on just päästä puhumaan lapsille ja myöskin ihmisille, jotka on paljon tekemisissä lasten kanssa. Niin ne nimenomaan tarvii enemmän sitä tietoa. Et niillä on niin paljon sitä valtaa käsissään. Et jos minä pystyin koulukiertueella edes yhdelle opettajalle antamaan jotain työkaluja, eli se pystyy muuttamaan jonkun lapsen elämän. Se on tärkeää, siitä minä saan semmoista voimaa. Tämän takia minä teen tätä. Eli mä olen Paula, 31 vuotta ja mulla on autismidiagnoosi. Eli minua alettiin tutkimaan alle kouluikäisenä, eli puhutaan 4-5-vuotiaasta lapsesta. Ja se, miten sitä alettiin huomaamaan, oli se, että puuttu tietyt taidot esimerkiksi sosiaalisissa tilanteissa. Että en esimerkiksi ymmärtänyt lapsena leikin ideaa. Ja sitten sairaalassa täällä Rovaniemellä alkoi tutkimusjaksot ja sain sitten sieltä elämänmittaisen diagnoosin. Mutta vaikka mä oon saanut sen ikäisenä sen diagnoosin, mä ajattelen, että mä oon syntynyt autistina. Kun mä menin esikouluun, mä sain oma avustajan, jonka turvin pystyin sitten sen esikoulun suorittamaan. Ja sitten kun peruskoulu alkoi, eka luokka alkoi, niin aloitin sen täällä Rovaniemellä olevassa koulussa, kuntoutusluokassa. Mutta se mitä se pieni 7-vuotias lapsi ei tiennyt, joka sinne kouluun innossaan lähti, niin ei se tiennyt, että hän joutuukin käymään 9 vuotta sopeutumisvalmennusta, koska meihin olla siinä kuntoutusluokassa noin 1,5 vuotta, ehkä vähän ylikin, kunnes katsottiin, että mulla on edellytykset yleisopetuksen luokkaa, niin mä vaihoin sitten lähikouluun yleisopetuksen luokkaa, mutta sain sitten erityisopetusta matematiikassa ja kielissä. Mä sain käytyä ala-asteen loppuun siellä lähikoulussa, joka oli silloin pieni kyläkoulu, jonka me koin hyvin turvalliseksi ja sain sieltä kavereita, joista muutamat on tänä päivänäkin edelleen minun yksiä parhaimpia ystäviä. Mutta sitten kun piti lähteä yläasteelle, niin jouduin sitten ihan eri kouluun kuin nämä kaverit. Ja se oli silloin 12-vuotiaalle tosi suuri suru, koska oli ehtinyt jo tottua siihen, että niin kaverit on siellä koulussa. Niin aloitin sitten yläasteen eri koulussa, mutta ei mennyt kuin puoli vuotta, niin vaihdoin sitten taas koulua, jolloin ja tässä koulussa sitten kävin tosiaan yläasteen loppuun asti. Ja siksi me puhun tästä sopeutumisvalmennuksena, koska on joutunut sopeutumaan siihen, että ympäristö vaihtuu ja ihmiset vaihtuu. Jaksamisen kanssa on ollut haasteita ja osittain on edelleen, mutta siihen auttaa se selkeä arki ja hyvin ennakoidut asiat. Ja toiminnanohjaus on myöskin poikkeava, koska
esimerkiksi lapsena niin en ymmärtänyt esimerkiksi läksyjen aikana, että mistä minun pitää aloittaa. Että jos oli annettu vaikka lukuläksy ja sitten tehtävä, niin kummasta minun pitää aloittaa. Kokeisiin luku oli tosi haastavaa, koska ei tiennyt, että pitääkö minun eka lukea vai käydä niitä muistiinpanoja läpi. Mutta siihen auttoi lapsena paljon se, että kotona ne pilkottiin ne asiat, että jompikumpi vanhemmista aina pilkkoi, että aloita tuo, siirry tuohon ja lopuksi sitten tämä. Se auttoi itseä paljon ja käytän sitä nykyään jonkin verran arjessa, että jos on vaikea aloittaa jotain, niin sitten pilkon ne asiat ja yritän siten sitten saada tehtyä sen asian. Myös mulla on aistipuolen haasteita. Ne liittyy aika paljon makuun. Eli esimerkiksi lapsena en sietänyt yhtään sitä, että jos ruuat koski toisiaan, ne piti olla erillään. Mutta nykyään siedän sitä jonkin verran. Esimerkiksi jos en pysty siihen itse vaikuttamaan. Myös ruuan koostumus on tärkeää, että se on oikeanlaista. Eli esimerkiksi seikala on sellainen, mikä tuntuu suussa vain inhottavalta, joten se ei ole sitten se ykkösvaihtoehto. Lisäksi tosi voimakkaat mausteet aiheuttaa epämiellyttävää tunnetta. Tänä päivänä ja lapsenakin niin arjen on täytynyt olla tosi selkeää ja ennakointi on ollut tosi tärkeää. Ja miten se tänä päivänä näkyy, niin esimerkiksi jos on sopinut vaikka jonkun kaverin kanssa, että nähdään, tai vanhemman kanssa, niin mä toivon, että hän laittaa viestin ennen kuin lähtee, jolloin minun ei tarvitse olla koko ajan valmiustilassa. Ja se voi vähän hämmästyttää ehkä, että no miksi, mutta se nimenomaan auttaa siihen, että ei ole koko ajan, että okei, nyt minun pitää, moneltakaan minun pitää mennä alas odottamaan ja näin. Siihen on kyllä suhtauduttu hyvin, mutta se auttaa tosi paljon, että arki on selkeä ja kalenteri on kyllä korvaamaton apuväline. Lapsena mulla kiinnosti muumit ja miten se näkyy, niin saatoin 3 tuntia putkeen katsoa muumeja. Vaihoin vaan kasettia sitten kun edellinen oli loppunut. Nykyään mulla kiinnostaa aika moni asia, mutta ehdottomasti tämä kokemusasiantuntijuus on yksi isoin. Ja myös tämmöinen viestintä eli kirjoittaminen ja lukeminen. Ja niitä erityisen mielenkiinnon kohteita on monia, mutta niistä ehkä tärkeimmät on kirjoittaminen ja kokemusasiantuntijuus. Lapsena se näkyy siinä, että tunteet tuli tosi voimalla. Oli se sitten ilo tai suru tai itku. Muistan, monet on aina sanonut sitä, että kun mä nauran, niin se kuuluu. Ja se myöskin niin kun on näkynyt, että jos oikeasti on ilahtunut, niin sitten on ilahtunut. Ja sitten tämmöisen inhottavan tunteenkin näyttäminen, niin jos asia ei mennyt sillä lailla, kun olin suunnitellut, tai jos tuli äkillisiä muutoksia, niin sitten se näkyy just huutamisena. Ja se, miten niistä tilanteista aina selvittiin, niin kotona oli omat konstit, että saatettiin ottaa ihan syliin ja rauhoittaa, jolloin mä oon sitten esimerkiksi joskus nukahtanutkin jopa siihen, kun on aikani huutanut, niin sitten mä oon nukahtanut sitten siihen syliin. Mutta mitä pidemmälle on mennyt, niin esimerkiksi teininä, niin totta kai ne tunteet näkyy hyvin eri tavalla. Et sitten siinä oli myös vähän ehkä tämmöistä ei-toivottua kielenkäyttöä. Mutta se iloisuus on kuitenkin aina ollut samanlaista, että kun ilahdun jostakin, niin se näkyy. Aikuisena se on totta kai erilaista, koska on opetellut siihen, että mikä on lempeä tapa. Mutta nauru on ollut läsnä aina. Miten muuten se on sitten näkynyt, niin
oli jumittu johonkin tiettyyn asiaan niin voimakkaasti. Ja kuinka sitten niissä toimittiin, niin kotona aina ei jätetty koskaan niihin tunnetiloihin, että niitä käsiteltiin hyvin avoimesti. Ja muistan, että on myös ollut paljon sitä, että on pitänyt antaa omaa tilaa paljon. Ja että on saanut sitten mennä omaan huoneeseen purkamaan sitä pahaa mieltä. Ja siihen on niin kuin ohjattu. Muistan peruskoulussa, kun tosiaan tsemppasin kovasti ja oli, että milloin tää loppuu. Niin sitten mulla olisi auttanut ehkä, tai itse auttoi kyllä se, että pyöritteli koko ajan jotakin käsissä. Mutta sitten kun oli oikeasti jo niin kuormittunut siitä kaikesta, niin sitten olen leikannut hiuksia. Koska ei enää niin löytynyt mitään keinoa, niin olen sitten tunnin aikana leikellyt hiuksia, joka oli johonkin tähän asti. Mutta itse olisi auttanut se, että joku olisi vaan niin kuin sanonut, että nyt tämä tunti kestää vielä 15 minuuttia, että sulla on aikaa tehdä tämä tehtävä, että se olisi niin kuin sanotettu. Mutta mä koin, että sitä ei hirveästi sanotettu. Vaan sitten itse katsoa kellosta ja miettiä, vielä 10 minuuttia, 5 minuuttia. Ja se uuvutti, koska olisi halunnut ehkä, että olisi ollut jotain muuta kuin sitä tsemppaamista. Jos mä olisin saanut päättää, niin minun unelmien koulupäivä olisi ollut sellainen, että varsinkin tämmöisillä teoriapainotteisilla tunneilla, niin asiat olisi käyty pilkotusti, että eka olisi vaikka käyty se aihe läpi, sitten siitä olisi keskusteltu, sitten olisi ollut tehtävät. Että ne olisi pilkottu selkeästi. Niin se olisi ollut sun unelmien koulupäivä, mutta ehkä tulevaisuudessa, jos joskus jonnekin pääsen vielä opiskelemaan, niin toivottavasti siellä olisi tämmöinen unelmien koulupäivä. Ja sitten olisi ollut selkeästi se näkyvillä, että kauan kun tunti kestää, niin sitä ei olisi tarvinnut itse alkaa arvioida. Omat vahvuudet on ollut ehdottomasti just se äidinkieli. Eli se oli peruskoulussa ainoa lempiaine, koska siellä pääsi kirjoittamaan ja käyttämään omaa mielikuvitusta, joka oli siihen aikaan melko rikas. Ja se on auttanut myös monissa kiperissä tilanteissa. Ja tänä päivänä mulla on todella korkea niin kuin opiskeluinto, eli jatkuvasti mietin, että mitä voisin opiskella, koska se oppiminen kiinnostaa. Jos aihe on mielenkiintoinen, niin musta on semmoisen kuplaa, että mä niinku kuulen enkä näe. Ja se, että sen ympäristön täytyy olla hyvin rauhallinen ja sen keskittymisen rikkoo se, että jos on vaikka epämiellyttävä haju tai ääni tai sitten yhtäkkiä se tauko onkin minun mielestä väärässä kohdassa, niin sitten se kupla vähän niin kuin poksahtaa. Mutta jos aihe on hyvin mielenkiintoinen, niin sitten todellakin laitan siihen koko kapasiteetin. Mutta sitten jos aihe on sellainen, mikä ei ihan hirveästi kiinnosta, niin sitten pitää vähän niin kuin peruskoulussa opittua tapaa nyt tsempata itse. Peruskoulu kun päättyi ja mä menin sieltä sitten peruskoulun jälkeen vuodeksi ammattistartille miettimään, mikä minusta tulisi. Ja pitkän pohdinnan jälkeen päädyin sitten, tai sain sitten koulupaikan erityisammattikoulusta. Ja muistan, kun ensimmäisenä alkoi miettimään, että no mitähän minun kaverit sanoo. Että jos kun kuitenkin se koulu tiedettiin, että se on erityisammattikoulu ja näin, niin sitä alkoi miettimään, että ymmärtääkö minun niin kaverit väärin minut, tai ymmärtääköhän kaikki minut väärin, että miten me tämän voin selittää.
Ja sekin niin kuin alkoi jopa ressaamaan, että mitä jos joku tulee kaupungilla vastaan ja kysyy, että missä sä oot. Mutta nämä pitkäaikaiset ystävät, niin ei he kääntäneet selkää. He olivat onnellisia siitä, että mä sain koulupaikan. Mutta koska itsellä oli niin vahva se ajatus, että emme kuulu mihinkään erityisammattikouluun, niin se sitten vähän ehkä hankaloitti sitä, vaikka sen olisi ehkä pitänyt juuri siinä kohtaa helpottaa, kun tiesi, että ystävät ymmärtää. Niin, mutta itsellä oli jotenkin vaikea ymmärtää sitä, että enhän mä ole erityinen tai näin, miksi minun pitää mennä erityisammattikouluun. Ja se, että miettii koko ajan, että mitähän muuta ajattelee, niin totta kai se on niin väsyttävää. Ja sitten sitä tulee niin muokanneeksi itseänsä joksikin muuksi, mitä oikeasti pohjimmiltaan on. Niin ei se helppoa ollut. Mutta sitten kun hyväksyi sen tai tuli niin sinuiksi sen asian kanssa, niin sitten se oli paljon helpompaa. Mutta tie tänne erityisammattikouluun ei ollutkaan mikään suoraviivainen, koska silloin sillä ammattistartilla piti miettiä, että mikä minusta isona tulee. Ja minun piti sitä tosiaan uudestaan miettiä, kun mä olin jo 9-luokalla kerran sitä miettinyt. Ja me onnistuin yläasteella ja sekä ehkä puoliksi siellä ammattistartilla rakentaa ehkä liian isot pilvilinnat. Mä ajattelin, että mä voin tehdä ihan mitä vaan, että ei niinku, kaikki esteet niinku pois tieltä. Ja niitä pilvilinnoja sitten vähän niinku purettiin. Osa lempeämmin, osa ehkä vähän suorasanaisemmin. Ja tosiaan, miten se tämä erityisammattikouluidea tuli, niin tuli omalta äitiltä. Eli silloin kun mä kävin sitä ammattistarttia, niin äitini oli käynyt tämmöisillä messuilla, missä olin itsekin käynyt. Ja hän sitten eräänä päivänä tuli kotiin, että nyt löytyy tähän asiaan ratkaisu. Hän kävi siellä luovinpisteellä. Että hae sinne. Ja mä vastustin sitä, että no ei, että kun ammattistartin nimikin oli, että muista oliko se joku tämmönen askel erityisopiskelijoille, niin se erityisopiskelijoille oli vielä, niin se että vielä niin kuin erityisammattikoulu, niin ei. Että se oli niin suuri vastustelu siihen. Mutta me sitten, kun siihen aikaan piti tehdä yhteishaku myös kotona, niin silloin kun ammattistartilla se yhteishaku piti tehdä, niin me tehtiin sitä kotona ja pitkään sitä mietittiin, että mikä se olisi se väylä. Ja keskusteluohjeessa niin mun äiti sitten sanoi, että kyllä se vielä paikasta tästä maailmasta löydät. Ja vaikka siitä hetkestä on 10 vuotta ylikin reippaasti, niin se on silti jäänyt aina minun mieleen. Että kyllä sinä vielä paikasta tästä maailmasta löydät. Ja mä sitten hain sinne luoville ja pääsinkin sinne. Ja se kesä, kun se tieto tuli siitä, että sinne erityisammattikouluun pääsin, niin tuntui tosi vaikealta, koska silloin just miettii sitä, että no mitähän muut ajattelee. Mutta sitten mä kuitenkin menin sinne, ehkä vähän hampaat irvessä, mutta menin kuitenkin. Ja oli mulla semmonen ehkä parin kuukauden kapinointiaika, että kun niin kuin jankkasin siellä ihan ääneen, että emme kuulu tänne ja näin, mutta yhtäkkiä siinäkin hommassa tuli semmoinen käännekohta, mä aloinkin viihtymään siellä ja se leipurikonditorin niin koulutus oli ihan, yhtäkkiä se olikin ihan mielenkiintoista, vaikka mä en ollut koskaan haaveillut siitä. Niin se olikin sitten ihan mukavaa. Ja tosiaan sain sieltä sitten siitä koulusta yhden hyvän ystävän ja sitten viereisestä koulusta lisää kavereita ja sain semmoisen kauan toivomani kaveriporukan ja me ollaan edelleenkin, vaikka asutaankin eri paikkakunnilla, niin ollaan tosi tiiviisti tekemisissä ja he ovat niin kuin olleet tosi merkittävässä osassa tätä myöskin sitä niin kuin itsensä hyväksymismatkaa, koska he ovat niin kuin nähneet kaikki puolet minusta, niin kuin nämä lapsuuden ystävätkin.
se, että miten niin kuin käsitteli näitä muutostilanteita tai sitä omaa itseänsä, niin me ilmaisi sitä aika paljon kirjoittamalla päiväkirjaan. Ja niissä aika usein esiintyi lauseita, mitä muistan, kun joskus olen niitä lukenut. Niin aika monesti niissä esiintyi lauseita, että miksi juuri minä ja miksi kukaan ei ymmärrä. Et kun ei ollut niitä harrastuksia, koska kaikki aika meni siihen palautumiseen, niin sitten huomasi, että ne tekstitkin oli aika semmoista, että ne liittyi tosi paljon kouluun. Ja siihen, että aika paljon siinä esiintyi sitä, että miksi juuri minä, miksi ei kukaan ymmärrä. Ja että se oli se keino purkaa. Että tosiaan se kirjoittaminen on ollut aina vahvuus, mutta se on esiintynyt ehkä eri tavalla eri ikäkausina. Ja sitten mitä enemmän alkoi tulemaan sinuiksi itteensä kanssa, ja sekin tapahtui siellä, niin kun, tai se muutos siihen ajatteluun tapahtui siellä erityisammattikoulussa, kun viimeisenä vuonna kävin ehkä elämäni tärkeimmän keskustelun opettajan kanssa. Ajettiin autolla Rovaniemeltä Ylitorniolle ja me siinä keskusteltiin kaikkea. Se oli tosiaan minun viimeinen opintovuosi, että mä olin sitten valmistumassa leipurikonditoriksi. Ja keskusteltiin siinä ihan kaikkea ja hän sitten kyseli kaikkea minun taustoista ja näin. Ja mä sanoin sille, että mua on aina ärsyttänyt se, että kaikki puhuu siitä erilaisuudesta ja että sä oot erityinen, että kun emme koe itseäni mitenkään erityiseksi, niin hän sitten sanoi, että kyllä sä olet erityinen tai erilainen ja eikä sitä tarvi hävetä. Musta tuntui, että se oli se käännekohta ja silloin ehkä ne tekstitkin päiväkirjoissa tai puhelimen muistiossa muuttui sitten erilaisiksi ja se tavallaan se keskustelu avasi ehkä isoimman oven omassa elämässä. Mä uskon, että se miksi esimerkiksi nämä ystävät, jotka tänäkin päivänä on minun ystäviä sieltä alakoululta asti, niin luulen, että yksi syy on se, että heille on kerrottu siitä avoimesti. Eli heille on kerrottu avoimesti siitä, että millainen minä olen, ja sen teki opettaja, joka sai luvan minun omilta vanhemmiltani. Ja vanhemmat halusivat sitä varmasti auttaa sitä koulualoitusta siellä uudessa koulussa, minä ala-asteella sitten siirryin sinne lähikouluun. Niin mä uskon, että heidän avoimuuden ansiosta mulla on nämä muutamat ystävät vieläkin minun elämässä. Ja sen lisäksi he toivoi, ja ehkä vähän vaativatkin, että tietyt opettajat kouluttautuu siihen, että he ymmärtäisivät paremmin, millaista on opettaa autistista oppilasta. Koulukiertojen on ollut yksi parhaimmista jutuista, mitä on ikinä päässyt olemaan. Se on opettanut sen, että omalla tarinalla voi vaikuttaa ja omalla tarinalla voi tehdä toivottavasti jotain parempaa ja viestiä sitä, että vaikka olisikin haasteita ja vaikka niitä onkin, niin silti elämä on ihan hyvää ja pitää huomata tosiaan se piilossa oleva helmi niissä autistioppilaissa. Ja sitten sille pienelle Paulalle semmoinen muistutus, että vähän minun kädessä lukee just one me, eli vain yksi minä. Niin olemalla vain yksi minä, niin pärjää pitkälle ja saa olla vapaasti se mitä on. Sitten kun tuli sinuiksi itteensä kanssa, niin mä ajattelin, että mä haluan tehdä tätä jotenkin näkyväksi. Ja Elolle on päätynyt silloin 2014, kun tosiaan siihen ensimmäiseen ammattiin valmistuin.
Mulla oli semmoinen elämäntilanne, että halusin tosiaan alkaa tekemään jotain missä voisi niin kuin mahdollistaa niitä iloja ja onnistumisen kokemuksia muille. Ja sitten tosiaan yhtenä vuonna oli täällä sitten työkokeilussa ja eräs työntekijä sitten kysyi, että kiinnostaisiko sulla alkaa niin meidän kokemuspuhujaksi. Mä ajattelin mielessä, että no ei, että tämä ei ole ihan julkista kamaa, että ei, mutta sitten mä kuitenkin vastasin ääneen, että kyllä. Ja se oli elämäni tärkein vastaus. Mä toivoisin, että autismi olisi asia, mitä ei tarvitse enää piilotella, mikä olisi semmoinen neutraali asia ja ihmiset, jotka tähän rikkaaseen kirjoon kuuluu, niin heidät kohdattaisiin yksilöinä ja heidän ehkä piilossa oleva potentiaali nähtäisi ja he pääsisivät loistamaan juuri sellaisena kuin he ovat. Kevään aikana olemme jalkautuneet yhteensä 20 peruskouluun osana koulukiertuettamme. Vierailuihin sisältyi 18 Rovaniemen, 1 Kemijärven ja 1 Inarin peruskoulun vierailua. 2 vanhempainiltaa sekä 1 koulukiertuevierailu, joka oli suunnattu Rovaniemen sairaalakoulun oppilaille. Viime lukuvuoden päätteeksi saimme vierailla myös koulutus-, sivistys- ja hyvinvointipalvelujen hallinnossa koulukiertueen merkeissä. Tämä koulukiertue on ollut meidän kokemusasiantuntijoille äärimmäisen tärkeä ja osoitus siitä, kuinka omalla tarinalla voi vaikuttaa. Kokemuspohjainen tieto on arvokasta ja sitä tulisi hyödyntää nykyistä enemmän. Astun kohti ovia, joita en pienenä meinannut jaksaa avata. Aikuisena ovi on helpompi, mutta muistoja ei aina ole helppoa tavata. Lapset juoksevat pihalla reput heiluen. Olen menossa esiintymään opettajille, sydän rinnassa rummuttaen. Velvollisuus odottaa. En perääntyä saa. En salailla enää haluakaan. Menen autismista kaikille kertovaan. Esitys onnistuu. Osallistujien yhteistyö vahvistuu. Jaettua tietoa karttuu. Aikanaan maailma parantuu. Lähtiessäni on piha täynnä koululaisia. Noita ihmeellisiä tulevaisuuksia. En menneisyyden itseäni voi tavata, mutta sentään heille voin kertoa. Ei yksin tarvitse mahdollisuuksien ovia avata.